Käydään läpi hieman vapaakappalekuvion perustetta. Eli vapaakappalekuvio tarkoittaa sellaista, että piirretään kappaleeseen liittyvät voimat, eli kappaleeseen vaikuttavat voimat. Ja tässä meillä on ensimmäisenä tämmöinen kirja, ja lukee, että kirjaa työnnetään alustan suuntaisesti tasaisella nopeudella tuo A-kohta. Niin mikä on silloin, tästä pitäisi piirtää vapaakappalekuvio. No se siis tarkoittaa sitä, että ekana piirretään ne kaikki voimavektorit sinne, ja sen jälkeen nimetään ne voimavektorit. No aloitetaan vaikka sillä, että piirretään painovoima. Painovoimavektori piirretään yleensä aina kappaleen arvioidusta massakeskipisteestä kohti maan keskipistettä. Ja se nyt on tuossa. Ja annetaan sen nimi ja se on G. Ja tuossa tuo viiva ylhäällä tarkoittaa sitä, että se on vektori. No mitä muita voimia vaikuttaa kappaleeseen? Tämä kappale ei rysähdä tämän alustan läpi, joten on oltava joku vastavoima. Ja se on nyt sitten alustan tukivoima. Ja tämä alustan tukivoima on yhtä suuri kuin tämä, yhtä pitkä kuin tämä painovoimavektori. Onko ne nyt? Taitaa olla ihan hitusen tuo liian pitkä, tuossa laitetaan vähän lyhyemmäksi. Noin. Ja sen voi piirtää tähän, niin yleensä piirretään tähän kohtaan, missä se tuntuu. Voisi piirtää myöskin tähän. Mutta laitetaan nyt tuohon noin vähän niin kuin tieltä pois. Ja alustan tukivoimaa merkitään yleensä N-kirjaimella. Puhutaan joskus normaalivoimastakin. Nyt sitten me kappaletta työnnetään jollakin voimalla. Eli laitetaan vaikka tänne, tuohon suuntaan me työnnetään. Tässä ei nyt kerrota kumpaan suuntaan työnnetään, niin meidän pitää itse valita se. Ja tämä on joku voima, ja merkitään sitä nyt kirjaimella F. Sen jälkeen, nyt kun tässä lukee, että tämä on tasainen nopeus, nyt pitäisi muistaa Newtonin ensimmäinen laki. Ja sehän sanoo niin, että jos kappaleeseen vaikuttava kokonaisvoima on 0, niin kappale on joko levossa tai se liikkuu tasaisella nopeudella. No nyt tämä liikkuu tasaisella nopeudella, eli meillä on oltava kokonaisvoima 0. No pystysuunnassa kokonaisvoima tai voima on selvästi 0, kun nämä kumoaa toisensa. Mutta vaakasuunnassa oikealle on enemmän voimaa. Eli nyt meidän pitää ottaa voima, joka on vastakkaiseen suuntaan, ja se on nyt sen kitkavoima, mutta se pitäisi olla yhtä pitkä kuin tämä. Eli venytetään vähän tuota vektoria pidemmäksi, ja nyt se olisi yhtä pitkä kuin tuo. Sen jälkeen asetetaan se tähän. Nyt ovat voimat yhtä suuret. Ja nimetään tämä, se on F-my, eli kitkavoima. Nyt jos olisi ollut tilanne, että tämä B-kohdan tilanne on tasainen kiihtyvyys, niin siinä sitten jompikumpi näistä vektoreista on pidempi. Jos se on tämä vektori, joka on pidempi, niin tarkoittaa sitä, että kappale kiihtyy tuonne oikealle. Eli kiihtyvyyden suunta on silloin tuohon suuntaan. Jos taas on niin, että tämä kitkavoima on suurempi, niin silloin kiihtyvyyden suunta on tämä. Tämä olisi esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että kappale on ensin kulkenut jotakin vauhtia, ja sitten tämä voima pienenee, että kitkavoima onkin suurempi, niin silloin kappale hidastaa vauhtia. Kunnes se pysähtyy, niin siinä vaiheessa taas kitkavoima on yhtä suuri kuin se siihen kohdistuva voima. Mutta tässä olisi nämä eri tilanteet tästä. Eli tämä alkuperäinen tilanne oli se, että on niin kuin kappale liikkuu nyt tasaista nopeutta tai on levossa, kun nämä voimat ovat yhtä suuret. Nyt erilaisia vektoreita on olemassa. Eli on tällainen, mitä yleensä aina piirretään, niin on tämmöinen painovoimavektori, tämä G, ja sitten N on pinnan tukivoima, T-kirjainta käytetään, kun puhutaan langan tai vaikka vaijerin jännitysvoimasta. F on semmoinen yleiskirjain, että jos ei tiedä, niin aina voi käyttää F. Ja sitten F-my on kitkavoima. Ja
Vektoria voi aina piirtää, tämänkin kitkavoima olisi voinut piirtää myöskin tänne. Sillä ei ole, niin kuin, se voi liikkua tällä omalla vaikutussuorallaan. Periaatteessa ei, niin kuin tässä suunnassa ei voi liikkua, mutta vielä tässä alkuvaiheessa sillä ei ole ihan kuin merkitystä, mihin kohtaan se koskee. Mutta jossakin vaiheessa sillä sitten on merkitystä, että mihin kohtaan tuo voima on, että sehän voi vaikka saada aikaan pyörimistä. Hyvä, mutta näin piirretään siis vapaakappaлекuvio.